nyt ne tuli nämä kaksi viimeistä. Lunarexin tuo GLX 8 ja sitten Purrelia S12 ne viimeiset kamerat tähän testiin. Ja ne niin olisi tarkoitus tänään toimittella tuonne testausalueelle. Ja sehän nämä näkyy kaikki muukin, mitä on silloin niitä Eforosoja ja sitten Uovision ja parikin 3G-kameraa 595 ja 785. Ja nämä Purrelin kamerat, että se on tämä S10, joka on ollut testimenestyjä vähän joka tekniikan maailman testeissä. Se voitti sen TM-testin ja sitten se pärjäsi vielä siinä, kun haettiin mökkivahti hommeli ja tekniikan maailman testi sekin, niin valvontakamera hommia tai valvontakäyttöön pärjäs siinäkin. Ihme kyllä siinä on tuo infrapuna salama, että se sitä vähän ihmetteli, mutta se siitä. Ja täällähän on oikein tarrakki, testivoittaja Purrelia 10. Katsotaan miten pärjää tällä kertaa, täälläkin on tarra. No ei tämä kyllä ole testivoittaja nähnytkään, tämä ei ollut myynnissäkään 2014. Saati sitten, että sitä olisi testattu. No, sama se sille. S12 tekniikan on testivoittaja. 14. Ja S10. No S12 ei kyllä ole tekniikan maailman testivoittaja, mutta mennään tähän meidän testiin. Elikkä. Me saan desibelimittarilla aina, niin näille tehdään sitten metakkamittaus, että minkälaista raksutusta ne piettää tuolla. Mie vien ne hiljaiseen huoneeseen jossakin vaiheessa ja käyn mittaan niistä desibelit ja katsotaan, että mitä se sanoo. Ei kai siinä, nämä lähtee lepikkoon ja patteristot on samat ja muistikortit on samat ja liittymät, näissä on ne saunalaisen tarkat, niin kuin on muissakin 2G-kameroissa mulla tuolla. Että näin. Kiitoksia. Käyköhän kattelee Flickrista kuvia, kun nämäkin nyt sinne ilmestyy. Olipa tsuippa.